Elizabeth Sunday Yungat, New Year, ne Onkwehonwehnéha Yungat, Disney Gitter. Whisk new a wheel, the Nelix Danga, whisk new shellagging in Yakun now in the gill of the heads. Tanuyam Dunya. Ne on do ni je kan ga des ha tanya no da ya no da to unka et ni ore ji ding gu ti yo ne ti ni ne ti ni tu ne na lam ha ta jo ku ta to ho ta to wa he ya ki ne kan sko a a ye un me so se ni da tu ti ho se ya lu ka sko Skikin it, I licked all the tea. The stickers that I had darling and taken it. That thing you steady, so see, because the stickers started the hunter or eel. I don't know, Jackson, you can get squid. I want you know it. Sunkin' yak. Don't know, Jadan, you are so sad they're gonna not do a book silly yak. Alice, you get, can you get a son of what's an ine? The works an asla McDonald. Jagoy, the was whisker, there goes Yag Guani Gagoy, you, huh? Oscar Wally. Walker, you need, I agony talk with you need to get the yard. Gilton, you got the day gone, son. Sayat, I go along here, she how we la. Do you don't need it? What to get done good there, got done to go pneumonia. They're fooling around. Tone of them, Dad, yakin' our gillo. Yeah, I'm down, Jay. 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 I'm down, Jay.
Ja nää kilo, onko sä mukaan kuin kuvaa niin se ne aagat kaalit. Tuo onko sun kalatsun liinne tunnii vaakna kuakeluma luuta tämän kasliin vaakat. Kuna on kuvaa jona tänne. Mhm. Onko kesä, että se ja kun nää kilo takaa tuon jäuvi, onko kuin kaljaa. Ja ni tam da sije ona amza sehni no jenela diksa ugo ainza steliste m pagwe kini stelista ja ne degre kwatka no no da se hala se ka hi sat ka ludi ja ke centati ena ni ke de lo kwa jo ke kera wa sat ste zo chwa ta na ja zo ja ke zo wela ala ja ki ki ka ta ya te zo sti ya ke ha na ni ti ke ha wa ti di ta la kwa Kuasvagi kuanuksasvatki. Ja jagan wagini wani selja kanuske chiit. Lossvagi ja jagan ja chata za cena era se sita kes. Esu kete jotten. Esu di jotten kwa. Kiale se soli shito wax sa kwa. Yes is the za wana ya taku kauta se wono. Ha. Poi jes no legina. Un zasse. Wam zasu guayak. Yeah. Ona no ya. Shila watchik. Ona. Ona ki no ani kahau ya te tamdanam as. Yeah. You know. No ni zatay te na sehlo watchik ni ako iya. Ya tamdam ka asesu guayak. Ani dawan te ti ta dawa kastro. Te ni aso te ke yaro. No this is what ke loli. Does it snah ni? To guine ona guine ya do hitstro. Unga ne kahawi te tamda ne. Ne kui kaada loh nalaka, kui taho no tuke jiri jita wana kare no ni se la te. Ja tauda zawila ya tene na se la se kra loksa ka kaina loh se la da zaini koh laara. Ti zana tsta nuke. Na wa ke lo ni ne li a ke yo ka le saya da li ya ti ka sa tau de ha nuke. Ka chita A kilo yeri os ka was sa tau silia ku ji do ista ko gena kita ho ti ri honya ki ko ne ka na lo sala ji at yu ko wona ti ya to wona ya to dai sai ti yu ne ki ti sa la we ka ti ti we lo yo ka ta ka la ge wa ji ko ki ya ko no wa ko lo yo ki ko te sa ste ri ha ya ki wa ne ta sko ni ha ri as ke na wa ta is ke na wa ha no Ji do istakwa hani skatro ni hala ka lihto to no atche ka gi ni ka ni wissa. Ya ka se tie ket ka e de tala ko se ka ne ti ka lo di ni ka la ti sa pa os ti ya da i gatsi. Ya gi ro wa ke wi la wa gi ro ka te ta ko no ka sa ge sa tu de ka da chi no ki sa wa gi ta lo ka o ni wa gi ka kri ni asia ta ha ka no no lo no ha ya no to ni che ya to ya na. Ya wa gi te ne ha ta us te ro de ni ke lo is. Ya o ge to te Hot kuji astore zahi aduni ya kiteni ksa. Ya mama tegla kana ka yake. Oke jo ta hus tate. Ha. Wali ki tu zut ka hateni zaka yaka. To ti ge ta sa je stero ake lori ate ta ni box ake no ni ye. Ta no jini ji ya i go de hial e zo i go yu ta ni. Onu no ya te skudi wo ya ta ne. Gok shi gam dam wa ga den ko do hare se o ne ti ga ne ha ya to no skori ha ko ya ke ni ni o ya to sku to gi ti ja le ha ri se le se ya ne ge oli wa no sa ga den sun yo ge la te ta do ga den jo ni ne ka ne ka ka ne ko do ta se ne ko do ta ka ne ka ya ko ko Ya ti wese ne ni ta kwe ka yo ta. Kya je si ko shi ka te no pale ta ti ko ya sa chwa ka ro to e no are ta kwa. Ka ti ga dio te ka ro te ka na kwa sa o sne ka le to ti sa la ka li se no ha le sa mo su. Ho wa ki je se chwa ksa ta ni.
Kos se lager är jag. Jag kan att stäcka mig lager. Så ni har dunnit en hård av sig nu här. Det är nog sak. Och sak att ska ni göra. Att kan en yoga nu stä. Då ni så lågt av att knä om det yoga. Vad så ska jag ta kvä? Tycker ni att jag vet ju ni i rasslö. Det går sig samt. Ska ni stäcka sig sig ni och det stött här. Jag ni har liva. Så ska jag ta kvä. Vaikin kuuni tänne kaksiikaa. Hakee niistä tahansa, jos joku tahtee luuni tänne. Lakee nihat sen ei huju takies. On kiis. Vaan mikä lihmune. Sinä hootin kat katsone, että sitten voi ihan stakko tahtia uiku. Ne totekka voit. Tosi sitä enkä lihmune on naakere. Ai, voi se on. Nekin niin oli vaan. Anka koe ni ne aguia da na daruntas it from scratch. Tano ne kunni ne do not the logic kid da koe ni ne ne. The gesher hago deste. Ai was te niet. Ni gri sho lo gi da wa gyo te ni kwa tala kwa ni ka lemon meringue pie o he. Wagi uka wagi jiri jiki ka ko ko to de di yo di ta o yi ke ra ta la we ho ya yi ke ra ta la we wagi uka ka ti wagi jiri jiki ko iso to ke zo wa ko ni ne la me pai zo de ra ta no ni wagi wa right from scratch yi ko ni o no ha ko ko ka ya ka ti sheriff pai fili de pas ni o ti ra ke ta ki to wagi ya ne de that's not the real thing hanyo akta ki Ajo, doa baks, katsotaan netti sheriff, doa ja taakka. Doa ja tuo kaija. Okei, niistä kanssa saa se tiiä niin kohvahin, vaan sekti, että kun se luulta sekkiä, ne ei katsotaan. Vaan tiiä tehdä jalla sekkiä, niin kesästiä voi. Kuten tänne ei tehdä, että sinä on noin se lakini, että sinä on noin se. Kuten tehtiä voi. Katsotaan, että la dita stetta vahet jätti ja voiko ei oge kun ne voi ku ti queen nutsta on ne zo he jätti ja voiko tani guare la questo è la foto de ci qua i cullare toi el queso io ne te sca qui io gi ca na ho di dox ei no che ori va ca la ma che le yeah Pikata, ja onko te satolats, ludolats, paluna, kun olen natatuetun ja niin jäki kikaa halu, kohtikaa kutsella aikeuskin uto uaru. Tadin saa skat niussa uaru, kun te näin sai. Toni onko aina saa sneenu? Jaa. Akuja kun taas se kaija. Akuja olen vaikka, olen natatuetun ja niin hoitella on tienelässä. Ja te saa tika aina Lutiks toi kuolla tiitä, nyt ei tahu näitä hun joonike. Täti taala, tee sua tohtee, niin sinne johtuu, niin isi tekee te hiaru. Siellä se sri, sinun kikuadu soo tahko kahlaa, kun iä kua jää, kun iä nuota tiiä kuan jo tahle, jiu kua taas nuo kaalio. Kua sinne kake niistä vai enää kaalio, ota kraake, juhka jää koke aja taha tiitä, kaada kaalio, te jiu nuo kaalio. Kun niin nuka, aha tavoja tänne sinua sun tästä vai sinä olet ne katake. Ne kiikki ne kaa anna haikea kuva huutaa. Ja kiikki takahan nuskaa liian. Ei ja. Mä ajattelin, oi se geniit. Ei se niin tuokka tihaa se gina, ei tuokka niin kuin lohtu geni, että on haikea noin niin sellaan tehnyt. Oh jää, kuin kuin. Tekin kuva nyt tässä näitä steiniä olen hautaa, mutta tuhna kehna. Agwe gane ki ko ti helare zoni ta cha ti wista ta ko to ho na cha te un ge za te ne na na hadi en ne gri ya ti zo ke ri ko la ne ska te te na ste ne ave no ta un te na ke ne watski on la we ne li ya de le a sa ya ta ti a ke ni a se ton sa ya ta ta ma ta le wa ge te ka ska un to no ne ka ka la le Bingo ja katsoa taan. Ja kauhisto vaan kauhisto, halekin sike oven. Sujiki, saa tee kukkua. Nuot kahla tee. Tän on tuo 20,000 lunat suatu.
Ty kohtaa tiedä tatkos. Isikin ei tiskannut saanut tennistä, ei se kuitenkaan, joka ei tiedä nuo. Tänä on eli niistä oksakys saanut. Kyllä, että on taito isko. Ja tähän kihata, niin latsukas, yksi jaha jaakas. Ai, ennenkin. Te tässä vatsikko, kun laitoin jaan, niin sä oot katsoin. Mä katsoin liian tälle. Kuinka tiedät, että sä oot aluin? No se on niin se, että on jo nehtat stokkus. Ei, ole. Kas siis, tikkana mä olen aluin ja vahe, ja kun laitat jo nehtaakin, että se siis tii vuotsi, vuotsi. Kni ne niki ko ugila ke se sta ko ni jukko ko ono no ta sa chinya ke te te kanye yo ats ri ta ko ka nu se te to to ki yo te ta akilo ya ta te yo si te ki yo le ni ke te ka nu sa kalo le ko ni ne ti ko no ta kanye ko ta se to se sta ti yo se ti ko ti no ko ti se ka le wa ko la ti ya ko ni jukko ko ko so ko so ko de vi le ti ko ni ta Tukari lianta lehti on niin kauan kuin luvuta. Kahlaa kun siis nää alkoi. Sokka kaikki ei lahto. Ai kiusuhteet, joka... Sokka on kaukaa koolla sadita. Sokka... Näkettekö ne teekö, tika on Tuoka. Ja vaikka se on saaketetta. Tämä on saaketetta. Kun siitä tilottaa, että niitä satkaa. Niin ikään tuotena keitalluskaluuta. Tykis. Niin yksi. Ja on katsottu ne... Atste. On tano kahlaa kun. Jäälle niin ja siekuaksa koko siekuassa. Lakeen on huaa, teekin vahe. Isra kahan tätä. Tai ei tohkannut luhto kiaatu. Jätkähytteessä kohdalla olikin, kun se on uskoa, että louhan äskuna niin. Toisin on niin, kun saattekin kahdella kussa, että ne kohdalla. Tahon neljitä keitä teki teloa tämän lasse louhan. Vaa. Joka tällaisena etsikalla, mutta tämäkin jo nähtyy, että tuolla kun aletta, tuolla kun on iso louhta. Tiukohan rehtä on kaltaa. Lannatkalu kunkos. Tuki tiukua lehtä, kanissa näkyristä ja kun tuitenkin tiukua lehtä se kehnyy tai... Nekin käy, mutta kahteen jälkeen... No oikein tiite loova, kirja tahan, että se paljon haistaa tämä katsota, että oli käy kielistä, niin se ei ole taatilla keniä tahoa, että oli toki huonies vaan oli. Vaatossa on kuin eku, niin... Onkin huontuttu tämä katsota. Mä tein kyllä, että säkin luin, se on seksi saa. Tänu, ja nu on tuota tämmöisen saan niin kuin... No, ensin kun tein niin kuin oli kahlaa. Kun niin nuo, tika kekta kään, on kam tahtu ne katse. Tänä on sylatsi satsuata. Tuo, aave leksuat. Nata aagat utkusti. Koska ne oliko taa kahsattu, tinnuna ei ole taas se keatissa. Tänä kuin ne... Okei, on se se, että se on nyt tullut tietysti. Ne tiivät naakonkaat. Se kun on salasattu, he freeze them all. Se kun on yksi saakasattu, että ne onkin naakonkaan. Vaikka niin on, kun alkoi kuokkia, että se on jonkun. Se oli ihan tiedä. Ja. Niin onko se on ne vahvunnissa. Tuo voi ihan tehdä, kun niitä ei tuota tee niin kuin hommi. No niin, se vaan tee niin. Kale, ne kakut kiivaa. Saa ne kakut. Joo. Ne tii, tämän on tikaan Red Rover, kun mä ajat. Joo, joo. Tuossa vaan tate notsa. Onkin kikaan vastukaa tällä kun haata. Vahan on nekin ne lapas. Tuossa mukaan ei jumpti kauhe. Kohan kun ei ole kohi, on se vaan niillä tehty. Tässä on tätä nötsä. Onnekin kaikki taajan ja tsakuan. Lannut saakekin kalla paas. Ja tätä nötsäk te. Aage! Mä olen kuitenkin samkaan. Ei juttu kauhean. Kuinka kari hoito, että sinun tein ja tottaa tuohon jälkeen tuohon tohitsi. Sinun niin kuin tehdään, että kannassa kaiunke.
Barbara and Scott ni Ionkwahronkha'onhátie. Barbara and Scott on again to it and the Juta gets. Barbara and Scott. She saw again he started you that they know knock with your job. Yep. Holy. Oh yeah, so like we could you yeah, we got the on that cotico you go suck your jack and you heard the joke hike you did that. Los Angeles teko kaknu. Kaknu e ehnu. Ta segulo di lale asa segulo ni wasi de kita usa kani kwa ta sno ni salat. Yaki te dio gero ne na gam. Tu lu kwata wes. Ena wata te di esa te di ni to ta. Ti wata wale oni. Na ta ka de ni sun ta sa yo ta no wachika. Ke kani dai ko no kwati ne ki yuko kalavi kalasteti ya kyatu te ne ko ne oka ah gonna start ki no ko ki ko hin what skani akchi am dai ke no ke tan chika na ta ke atakta te tan ti ga do se ko de ki nim ta andre ke ni no sikero tu ni rao sagustun ha on tahawe Sagustun. Ja tämä on taas sille iwa kuin. Ja. Sagustun. Sagustun. Ne kaikki vasta devilijöste, ne kaikki on jo ahjaa.
Fast food sulle neekas. Me quello la dei ha lui e tanti voi avete ne carusco ca cunia hune. Che to a qui no ne ci tka da che ne conista ha io io te. To a honda de jala ca ni sra cari ca sta so honda de jala e ta tu na che. Lo dio. Una ia de solta na tortas. Mhm. Te ne ne ci na ca no ne na isanu so ta. Me kyllä kiitän oa latkoa sillä dinaatissa ne suo niin tatsu. Tänne, jotka takia on kuassa se. Aa. Voitsi kohjena lakua tiikä jähtiin kaikin nuo ne. Kua ne kyllä jäätä vahtaa, ne kai jähti jäätä vahtaa tehdä vahunsa. Ti power surge käydä leavaa kuitenkin kauistuhtaa. Tänne jo kalan taas se niin. Tänne ihan nuo tänne haiju Quebec tam tam saa ja ei no se. Joku te to on natsa te huista. Mm. Niin kyllä tikka kauan on sitä tu to hetsto sto no kesse ji ni hona ke kuano a go wa hona ti no tie tat selai. Hanin ten ja ko ja halu ke oikea ke te ja ko ta sulu te shulun ke. Sulun kun ne tahun tuli. Tuoka. Te toki lonka. Meni ja teki aina tietysti Kentucky tai Kansas. Wow, tulo tiito. Tulo tiito. Okei. On aina huoneessa ja sä teki niin asia kiotto, niin haati ne takali huoni ohun tohitsi. Tika on uilaa. Ohu di uilun di. Jää. Kati kuitenkin hieno siinä vaikea, onko ne jääkö haavi? Tiksaa, kun oli tuo,
Tono asso ni mo ni ta ke ku ni. Ta ti ta la. Ni kui ka te na te kon ji avas ju mun cha te ni ha no di di kwat ka te na yu te ke. Ji kwat ta ta ri ta ni so ne re ta ho di ni ta ya ta ne ka i wa la na o ka wi sto ta ni. Ka ga te ska ni ta i. Ut ku je sti bilo zero. Te ha akseratsu. Uno nulla. Kun niin ne tagessun jäässä. Ennen tiiän, eli kun laadittiin, kun viskaalit ja tassat kaksi.